Päivä 51. Uteliaita ihmisiä. Kiva päivä ollut. Aika rento. Vikalla tunnilla Athletic-tyypit kyseli taas kaikkea. Ja yksi poika vasta tajus, että on Suomessa. Että on Suomesta ja kertoi sit kaikille. Ja ne jo ties, niin se oli silleen, miksi mä sain tietää vikaan. Iik, meillä on kisat ylihuomen. Kävelin kotiin harkoist. Näin taas paljon oravia. Harkoistein tankoi vaan melkein koko ajan. On kehittynyt tosi hyvin. Exo. Päivä 52. Keskiviikko. Kiireinen päivä. Eka pienotunti. Koulus normipäivä. Ei kummempii. Kivointa oli lounas. Vihdoin juttelin paremmin Lidian kaverille Mätille. Se oli vissiin itekin oottanut tätä, kun se on niinku ujo, mut utelias. Mukava. Harkat meni ihan hyvin. Kädet tosi kipeät tangoista. Huomen kisat. Apua! Sitten kotiin. Juoksin suoraan naapuriin pienotunnille, puoli tuntia siellä, sitten tanssistudiolle, kaksi tumbling-tuntia, meni hyvin. Olin kotoa 8:30. En varmaan herää aamulla, jos en nyt nuku. Exo-exo-reetta. Kevät-talven väsymys. Torstai, päivä 53. Kisat. Koulupäivä meni tuolleen kivasti, olin vaan ihan paineessa miitin takia. Tajusin tänään, että mun ei periaatteessa tarvitse tehdä mitään koulutöitä, kunhan käyn kouluun. Mutta sain enkun numeron tänään jotenkin prosenttein, niin mulla oli 76% sadasta ihan hyvin. Mutta ei mua sinänsä kiinnosta. Jos vähän panostan ranskaa, niin oon tyytyväin, kun jos kirjoitan sen sit Suomessa. Kisat meni hyvin. Jännitin ihan kauheasti, mutta tein just miten pitikin. Se kesti myöhään. Kotona katsottiin Gleetä ja rentouduttiin vähän. Exo-exo-reetta. Päivä 54. Sadepäivä. Kokkaustunnilla tehtiin simpukka- ja pekonikeittoa. Se oli ihan ok, mutta kokataan ihan tyhmästä, kun yhdessä keittiössä on 6 henkilöä ja ruuat voi ihan hyvin tehdä 1-2 henkilöä. Liikassa oli pilatesta, sitten oli Forensic Files Friday. Katsotaan siis joku rikosdokumentti aina silloin ja siitä pieni analyysi. Vikaltunnilla oli mulla laulutunti eli osakuoroa. Silleen mennään pienessä ryhmässä opettajan kanssa harjoittelemaan laulamista yömässä. Harkat oli vähän lyhyet, kun jouduttiin ottaa kaikki pois lentopallopeliä varten. Ja joudutaan koko kaikki maanantain. Illalla katsottiin Aladdin ja Liisa ihmemaassa, mut nukahin olkkariin. Mut herätettiin ja puoliunes kirjoitin nyt tän exo-exo-reetta. Lauantai. Popcorn myyntiä. Aamulla mentiin meidän huudeille myymään poppariin, kun Dom on partios, niin se myy niitsiksi. Skypetin porukoitten kanssa, lähdettiin Lidian kisoihin Auburniin, tultiin illalla kotiin, katsottiin autos Sweeney Toddia ja sit äsken TV:stä viime vuoden koulumusikaalia Sweeney Toddista. Mut mä nukahin siihen ja nyt käyn omassa sängyssä nukkuun. Siis täälläkin on näkyttävästi tosi väsynyttä meininki ollut. Okei, sunnuntai. Shoppailua ja muuta mukavaa. Ensin menimme kirkkoon, sitten lähdettiin yhteen dineriin syömään aamupalaa. Otettiin noin tunti ennen kuin päästiin, kun se oli niin suosittu paikka. Söin jättivohvelin. Meillä oli tarkoitus shoppailla juhlamekkoja, mutta me löysin vaan perusvaatteet, jotka kyllä on tarpeen. Siis mekkoisiksi, kun mennään parin viikon päästä Missouri-häihin. Päätettiin syödä kotona sunnuntai pasta dinner. Robbie tuli myös kylään. Ruoka oli tosi hyvää. Sitten mentiin koko perhe kattoo Finding Nemo 3D. Se oli tosi hyvä. Kotona vanhemmat teki vielä semmoista banaanipaistosjuttua plus jätskiä. Sitten pelattiin vähän mun iPadilla, kun löydettiin semmonen Siri. Mikähän tää Siri on? Miltä voi kysyä? Kaikkea tyhmää yömässä. Vuosi on siis 2012, mitä muistuttaa välillä. Olen huomannut, että taloissa alkaa olemaan jo Halloween koristeet ja me mennään myös trick or treating. Tiistaina mulla on kisat ja suht kiirein viikko tulee. Mutta onneksi meillä on sitten 4 päivän viikonloppu. Tarvin lepoa, good night. Exo-exo-reetta. Huono päivä. Maanantai.
Tänään oli huono päivä silleen, kun aivot ei toiminut, niin viikonlopun jäljiltä olin ihan jäis. Koulun paras tunti oli enku, kun tehtiin jotain ryhmäjuttua, niin juttelin taas Lizin ja Dustinin kanssa. Jotenkin en oikein tajunnut mitään, mutta onneksi oli study hall, niin sai vähän katsottua koulujuttuja ja rentouduttua. Mut meillä oli semmoinen harjoitus, että jos joku... Nyt trigger, quote on quote, trigger warning. Että jos joku ampuja TMS tulisi, niin piti mennä piiloon ja olla hiljaa. Sitten menin harkkoihin, enkä osannut mun kisajuttua enää. Kotoon vaan sillä oli vähän aikaa. Ai niin, kun kävelin kotiin, niin päätin vähän hemmotella itteeni, niin menin ostaa katkarapu Quesadillan Fresh Mexistä. Siis kotoon menin päivällisen jälkeen nukkuu, heräsin 12 yöllä, pesin meikit, laitoin yökkärit ja kävin nukkuu tai yritin käydä. En oikein heti saanut unta, semmonen päivä. XOXO Retta. No ihme, että se oli huono päivä, vaikka todella erikoinen kokemus. Mutta jii. Tiistai. Tokat kisat. Koulupäivä meni hyvin, oli tosi mukavaa ja olin keskittyneempi. Lähdettiin koulubussilla kisoihin Whitesboroughiin. Mun suoritus oli ok ja tiesin, ettei se olisi täydellinen eilisten harkkojen perusteella. Tai käsialan, onks mä kirjoittanut huvikseen vasemmalla kädellä? Mentiin hakemaan Wendysilta ruokaa ja nyt ollaan bussissa, siksi käsiala on näin mahtava. Eikö se ole rettä? En tiedä, viitinkö näyttää tätä käsialaa, mutta mä olin niinku ihan hassusta kirjoitettu. Pasta dinner, tiistain. Koulussa oli kiva päivä, sopivan rento. Harkat ei nyt ihan sujunut, kun kädet meni taas rikki. Enkä vieläkään tehnyt takaperinvolttia tangoilta. Sieltä menin rotary-paikkaa syömään ja juttelin monille mukaville ihmisille. Se oli tosi mukavaa. Sitten äkkiä kävelin siitä tumbling akrotunnille tanssistudiolle. Siellä meni tosi kivasti. Loistin taas ryhmätunnille. Eiku oikeasti. Siis soolotunnille päätettiin mun ohjelmaa laulu, joka on varmaankin Hunger Gamesista, Just a Game. Tein joitain temppui ja meni ihan ok. Kotona katsottiin Lidian kanssa Dirty Dancingia ja juteltiin kaikkea tyttöjen juttuja. Eksoreita. Ja sitten olisi taas pyöreitä päiviä vietettäisiin tässä näin, että 60 päivää on sitten seuraava. Luetaan vielä tämä pari päivää. Eli päivä 60, keskiviikko, normipäivää. Ei mitään ihmeellistä koulussa. Liikas oli taas pilatesta. Muissa aineissa en oikein tajunnut mitään. Varmaan feilaan enkun ja hissan. Harkat oli sen puoleen tylsät, kun en päässyt tangoille, kun käsi vielä kipeä. Niin koutsi sanoi, että antaa vielä sen lepää vähän. Illalla oli balettitunti. Siitä kyllä tykkään ja oon jopa suht ok. Kateltiin tuossa vähän Simpsonet-domin kaa. Exo-exo-retta. Okei, nyt viimeinen tälle osuudelle. Eli päivä 61 ja torstai. Ja otsikkona Friday Football! Tuliko katsottu toi viime... mikä se on? Super Bowl. Tää on nyt kysymys minulta sinulle. Ei tarvi vastata, mutta aiheeseen liittyen. Noniin. Tosi kiva koulupäivä. Olin tosi pirteä ja juttelin monille. Varsinkin mun lempitunti oli athletic training. Claire huijas sen tunnin aikaa. Eka, että se on kihlois. Sitten, että sillä on poikaystävä ja ettei se ole koskaan pussailua. Uskoin kaikki. Sitten mentiin school storeen ja se osti mulle kahvia. Ai niin, ja hissas juttelin Christianin, coachin pojan kanssa yhdestä tyypistä, kun suomalainen poika on Syracuse Universitys samassa soccer teams, limpalin ässää. Syracuse Universitys samassa soccer teamis kuin Chrisin veli. No niin, pystyin sanoa. JNE. Harkois en vieläkään uskaltanut tehdä volttia. Ärsyttävää!
Kävelin kaupan kautta kotiin, ostin meikkiä ja Rockstar-juoman siis. Matkalla näin äitin auton, niin hyppäsin kyytiin. Sitten päätettiin mennä Luun kans Liverpooliin football-peliin. Tämä Lu on siis toinen vaihtari, joka oli siinä samassa kaupungissa puoli vuotta mukaan yhtä aikaa. Ja yhdessä samassa perheessäkin. Niin sit mä oon nyt puhunut ja varmaan tulee mainittua muutenkin vielä. Niin. Ja siellä oli tosi hauskaa, näin paljon tuttui. Mihin meni Liverpoolin football-peliin. Näin paljon tuttui, ihan kuin leffoista. Ainoa ero, että cheerleaderit ei ole niin suosittui kuin luulis. Field hockey on ehkä suosituin tyttöjoukkue. Lou pelaa siinä ja Claire ja muutama muu tosi mukava tyyppi. Mut gymnastics on parasta. Lou kertoo, kuinka silloin ongelmia host-perheiden kanssa, että se on aika tyypillistä myös. Mut jo. Mulla menee upeasti. Oli myös mulla sit myöhemmin ongelmia, mutta anyways. Vertaistuki on aina vaihtarilla kaiken ajan. Mulla menee upeasti. En enää paljon halua ajatella suomea tai suomeksi mitään. Haluan elää täällä. Okei, no niin. Nyt mä oon siis aika syvällä tuossa Amerikassa. Ja sitten jatketaan seuraavalla kerralla, kun on 2 kuukautta tullut täyteen. Eli aika alkuvaiheessa vasta, mutta huomaa, että on jo aika hyvin sopeutunut. Niin. See you!